Pirkanmaan seudulla ja täällä on puheenjohtaja paikalla. Ennakkoäänestystä vielä 2 päivää jäljellä. Minkälaisia terveisiä lähtee Jyrkiltä? Täällä on loistava tunnelma. Sen huomaan kyllä hyvin, että ehkä meidän kilpailijat ovat valinneet semmoisen strategian, että he käyvät salaa nämä vaalit. Kokoomuksella on vähän toisenlainen strategia, eli me käydään avoimesti ja tosi railakkaalla kiertueen aikataululla. Tänään oltiin just Hämeenkyrössä, nyt Ikaalisissa. Mukava nähdä, että meidän ehdokasjoukko on niin hyvässä istussa. Ihmisiä aidosti kiinnostaa nämä vaalit, kun vaan annetaan mahdollisuus. Että tulla juttelemaan, testaamaan omia ajatuksia. Mä oon iloinen, että Ukon kampanja rullaa niin loistavasti. Se on selkeästi ollut nousujohteinen. Palautetta eri puolilta Suomea tulee, joka on ollut hyvin kannustavaa. Samanlaista palautetta tulee hyvin monesta muustakin kokoomuksen ehdokkaasta, mutta kiva nähdä, että täällä on ammattimainen tsemppi fiilis ja kyllä tämä sunnuntai tulee olemaan yllätyksellinen monessa suhteessa, mutta me tehdään nöyrällä mielellä vaalit loppuun asti. Gallupit ei ole vielä koko totuus ja iso osa äänistä vielä antamatta. Eli nöyrällä mielellä, mutta sillä asenteella, että meidän mepeissä on intoa, tietoa ja taitoa. Eli meidän porukat haluaa mennä Brysseliin tekemään päätöksiä, Strasbourgiin tekemään päätöksiä. Se ei ole mikään rangaistus eikä palkintovirka, vaan se on kovan duunin paikka. Ja olen iloinen siitä, että niin Ukko kuin moni muukin meidän ehdokkaista täyttää ne saappaat kyllä vallan mainiosti. Käy se äänestämässä. Kiitoksia Jyrkille. Se on kyllä juuri näin, että ne 13, jotka valitaan, niin ne ei voita mitään muuta kuin vastuuta. Meillä on todella hyvä yhteishenki täällä. Jos katsoo Jukka Tuori paikalla, Sofia Viikman, siinä on mun oma vänneri Pia Kauma. Ja täällä on vielä Eva-Riitta Siitonen. Otetaan samaan videoon. Haluatko sanoa pari sanaa mun videoblogiin tässä Jyrkin kanssa? Ihan lyhyet terveiset. No niin. Mitkä on tunnelmat nyt? Vielä 2 ennakkoäänestyspäivää jäljellä. Eikö se ole aika nousujohteena hyvä fiilis kokoomuksen sisällä? Näyttää siltä, että näin on. Ja täällä ainakin on hirveän hyvä tunnelma ja iloisia ihmisiä. Juuri näin. Näihin kuviin, näihin tunnelmiin me siirrymme Pasilaan. Terveisiä kaikille. Huomenna saa vielä äänestää ennakkoon. Ei tarvitse sitten aurinkoissa sunnuntaita mahdollisesti käyttää siihen hommaan. Uurnille Mars.